Ja OKV tekee tänäänkin todella hyvän ajan, ei ihan tuohon viime vuoden Suomen ennätysaikaan pääse, mutta kova nelikko Suomen mestaruus jälleen OKV:lle. Mutta joukkue kärjessä tällä hetkellä. Siellä kärjessä ja Katrin Mertanen, yksi kaikkien aikojen menestyneimpiä aikuisurheilijoita Suomessa, tuo joukkueensa sieltä Suomen mestaruuteen. Enkä tiedä monesko kymmenen Suomen mestaruus tulee tässä Katrinille samalla. Siinä juoksu ja loppuaika on 2.42. Näin siellä hieman rädätkin menivät osittain sekaisin ja siellä varsinais Suomen veteraani on hyvä loppuaika tänään. Varsinais Suomen veteraani urheilijoille ja Saramaa miehet 55 sarjasta. Näyttää, että HKV vaihtaa hyvin. Veijo Kemppainen tuo ja Viljo Komulainen lähtee ankkurina kuntopirkoilta höysmestaruuteen. Hyvin takaa myös on Luikiniikkujen Simo Perkkiö. Tämän osuuden juoksee ja tuo joukkueensa selkeästi hopealle. Musta Juopperi, Spovelle Suomen mestaruus, Heikki Räsänen, Reijo Montonen ja ankkurina Markku Juopperi. Ja 4.17 osia tänään tuo loppua. Tässä urheilijat tässä Suomen mestaruuden takaa tuomaan kyllä kovaa. Että kuin hyvä aina tästä urheilijoiden työtiäinen Soivoho Kankainen ottaa Suomen mestaruuden vai ottaako? Kyllä tiukainen menee, kyllä ottaa. Siinä Nurmijärven yleisurheilu tulee aiset 30 sarjaan. Ja sitten kenttäurheilijat 58. Ainakin 1.30 tulee olemaan. No niin, minulla on täällä 70 uudet Suomen ennätys naiset pikaviestissä. Terhi, Anu ja Mairi ja yksi vielä puuttuu. Liisa puuttuu. Kysytään Terhiltä ensin, sinulla noita Suomen ennätyksiä on, mutta tuntuuko se aina yhtä hyvältä? Kyllä, se on joka kerta aivan todella mukavaa. Entäs Mairi ja Anu, onko kokemusta kuinka paljon Suomen ennätyksestä? No tämä oli ensimmäinen Suomen ennätys minulla. Liisa. Ja nyt tuli paikalle myös Liisa. Liisa, onko tämä sinulle ensimmäinen Suomen ennätys? On. Ihan ensimmäinen. 75-vuotiaana saa ensimmäinen Suomen ennätyksen. No niin, ennätys 75-vuotiaana 70-vuotiaista. Hienoa. Onnittelut vielä Jyväskylän kenttäurheilijoille. Uusi Suomen ennätys Pilli Soi ja Anu vielä terveiset yleisölle. Tsemppiä kaikille. Juoskaa kovaa. Toistamiseen on täällä haastattelupisteessä Jyväskylän kenttäurheilijoiden Suomen ennätysjoukkue. Ja kuinka paljon se ennätys parani, tietääkö joukkueen ensimmäinen juoksija? Ja kerropa nimesi. Johanna Kalho ja vielä en tiedä ihan varmasti, mutta paranihan se ja ihan oleellisesti. Ota tämä mikki käteen, kun mä kysyn sulta. Ja laitat ihan suuhun. No niin. Ja joukkueen toinen jäsen, kerropa sinäkin nimesi ja kerropa monen Suomen ennätys. Tämä on sinulle, tämä on JKlle tänään toinen. Leena Tenhu. Lähemmäs. Ei mulla henkilökohtaisia ennätyksiä yhtä, mut viestejä on ainakin 50 pistettä, niin ainakin joku. Ja Annikalla on useampiakin ennätyksiä, sen tiedän. Annika, tuntuuko se aina yhtä hyvältä? Tällä kertaa kaikista parhaimmalta. Täällä on kuule talvi juostu pitkin lunta ja jäätä ja nyt tuntuu ihanalta, kun pääsee radalle juoksemaan ja lihaksetkin on kiinni. Ja ankkurin terveiset vielä yleisölle, otetaan sitten apua. Joo, Sieksen Kirsti tervehtii teitä kaikkia. Tehdään parhaamme, katsotaan mihin se riittää. Kiitos.